Mä oon mietitynyt just se, kun mä oon omasta mielestäni tosi vanha. Silleen akrobatiavoimissa. Mä tuli kunnon metsä oikeesti vastaan tuossa matkalla. Ekana mä näin Nooras hirveen siinä tien vieressä. Ja sen takia musta on tuntunut välillä tosi ulkopuoliselta tien treeneissäkin. Nyt me tehdään teidän kanssa mansikkatesti. Välillä mulla tulee semmonen olo, että ei tää niinku mahdollista. Että en mä pysty pääsee siihen pisteeseen, mihin mä haluun. Kyllähän huipulle kivutaan portaita pitkin. Ei se ole tämmönen raketti, mikä syöksyy sinne. Ja muihin ei kannata liikaa verrata. Vaikka mä sorrun siihen itse liian usein. Huomenta vaan ihmiset. Mä ajattelin, että mä teen tänään my day. Päästä seuraavaan päivään. Kello on 4:12. Mä oon lähdössä töihin kohta. Mulla on tää viikko aamuvuoroja. Torstai mulla on vapaa. Muuten on aamuvuoroja eli 5-10:30. Mä näitä toivon. Mä tykkään näistä enemmän kuin iltavuoroista. Mun ei ole hankala herätä näihin. Mä heräsin nyt vähän enemmän herätystä. Ja näitäkin on mun aamupalan. Mutta mulla on jogurttia, mustikoita, mansikoita ja pensasmustikoita. Ja mysliä. Mä yllätän oikeesti kuinka helppoa herätä. Kun mä edelleen valvoin vähän, mulla oli pikkasen univajausta, niin sit mä ajattelin, että mä väsyttää enemmän. Että mä pääsen aikaisemmin nukkumaan. Se toimi. Mutta nyt mä syön aamupalon ja sit me lähdetään kohti töitä. Siis täällä on ihan sikanättiä tähän aikaan aamusta. Ihanaa. Nyt töitä kohti. Nähdään työpaikalla. Nyt on saavuttu työpaikalle. Mä tuli kunnon metsä oikeesti vastaan tuossa matkalla. Ekana mä näin Nooras hirveen siinä tien vieressä. Ja se oli hyvittävä, kun aamulla kun mä lähdin, niin äiti sanoi, että oo varovainen, että saattaa liikkua hirviä. Niin liikkuu. Se ei tullut tielle, se kääntyi siitä tieltä, mutta totta kai mä hidastin siihen sen kohdalle ja sillä oli valmiina väistämään heti kun näin sen. Ja sitten oli 2 jänistä kanssa samalla tavalla. Oli tulossa tielle, mutta sitten ne kääntyi siitä. Pitää olla varmaan näillä aamuajeluilla. Aika hiljasta oli kyllä tuossa matkalla. Näin ehkä 2 autoa. On hyvä, kun liikennevaloista pääsee suoraan aina. Ei tarvii odottaa, kun ne vaihtuu aina vihreäksi. Tällä aamulla ja yöllä varmaan kanssa. Joo, ei kai tässä. Mä lähden duuniin. Pitää soittaa pomolle, että tulee avaa mulle oven tästä. Alkaa työpäivä. Huomenta. Mä oon nyt tän aamun tehnyt täällä mansikkaa valmiiksi. Pöydät on nyt täynnä. Mä voin näyttää. Mä olin siis auttaa tässä mun pomo ja sitten yksi muu toinen työntekijä. Et en yksin lähtenyt, mä laitoin nämä kaikki mansikat. Näissä pitää siis katsoa läpi, että jos on homeisia tai tämmöisiä pehmeitä tai mehumansikkaa, se menee mehumansikkaan. Ja sit punnita oikein kokoisiksi ne myytävät rosiat. Niin nyt kun on saanut pöydät täyteen, niin nyt mä teen reserviä. Eli valmiiksi sitten kun pöydästä hupenee, niin sit voi tästä täyttää. Ja nämä on siis semmosia, mitkä on tehty valmiiksi, mutta nämä on ollut kylmässä muutaman päivän, niin sitten nämä pitää katsoa
läpi, että mitä täällä on. Kello on nyt 7.38, tää aukesi 7. Pari asiakasta on tullut jo, mutta ei vielä mitään ruuhkaa. Jos mietitte, että minkä takia mä tulin jo 5 töihin, niin ihan sen takia, että kun täällä pitää saada valmiiksi nää pöydät, että 7 on sit niinku myytävää. Mutta nää aamut menee ihan sikanopeasti yleensä. Tässä on niin paljon puuhaa. Huomenta. Siis mä tajusin, että mä katon 2 kertaa tän saman laatikon läpi. Mä laitoin tän kerran jo sivuun. Ja sit mä otin tästä niinku... Oh my god. En oo yhtään väsynyt. Nyt me tehdään teidän kanssa mansikkatesti. Mun mielestä parhaimpia on oikeesti nämä mehumansikat, koska nämä on niinku semmosia ylikypsiä. Meillä on myynnissä tällä hetkellä ruotsalaista ja suomalaista mansikkaa. Niin teissä on kumpi parempi. Tässä on nyt ruotsalainen. Nää ruotsalaiset tulee avomaalta. Niin nää on makeita. Ja lajike oli rumpa. On hyvä. Sitten suomalainen. Tunnelista. Tää oli siis favori. Siis tää on ihan eri makuinen. Tää on kans makee, mutta tässä on niinku... Vaikea kuvailla, mutta maistuu oikeesti ihan erilaisella. Mä tykkäsin suomalaisista enemmän. Mun mielestä on parempi. Mikä tahansa mansikka kelpaa mulle. Suomalaisia kyllä ostan aina. Nyt mä oon saanut tehtyä aika hyvin reserviä. Mä en oo varma mitä mä tässä nyt seuraavaksi tekisin. Sitten kun tulee asiakkaita, niin sit niitä palvellaan. Nyt on töistä selviydytty. Meni ihan hyvin toi aamuvuoro menee ihan sikonopeasti yleensä, kun on niin paljon hommaa. Tein tosiaan pöytään mansikkarasioita ja sitten tein reserviä ja sitten mä itse asiassa vielä järjestelin siellä vähän paikkoja. Hintalappuja muun muassa ja semmoista. Ja vein kauppaa tavaraa. Nyt mä lähden ajalle kotiin. Kotona en tiedä vielä mitä teen, mutta katsotaan. Aurora teki rohkeasti työtä ihmisarvon puolesta ja tää on meidän... Mä lähdin nyt tämmöiselle kävelylenkille. Mä ajattelin, että voisin höpötellä tässä samalla. Mä en tehnyt mitään ihmeellistä siis. Mä tulin kotiin töiden jälkeen sen lounasta ja sitten editoin. Ja äsken pesin kattilollisen uusia perunoita. Siinä kaikki. Mun edellinen video oli tosiaan viimeinen kisaviikonloppu. Eli mestikset. Käy kattoo se. Mä laitan linkin jompaa kumpaa kulmaa. Käy kattoo se, jos et ole vielä kattonut. Ja sanon tässä vaiheessa, että jos et ole tilannut mun kanavaa, niin mä arvostaisin ihan sikana, jos sä tekisit sen. Koska teitä varten mä tätä sisältöä teen. Ja se on ihana, kun oot löytänyt tänne mun kanavalle. Niin tykkää videosta ja tilaa kanava. Niin mä voin jatkossakin tehdä sitten tällaista sisältöä tänne. Mulla oli tosiaan vikat treenit viime keskiviikkona. Ne oli mun viimeiset treenit Siriuksessa. Syksyllä mä vaihan sitten seuraa uusi kokoonpano tulee ja muutenkin uudenlaiset kuviot sitten. Ja nyt mä pidän semmoista kevennettyä treenijaksoa, että teen kävelylenkkejä ja jotain muuta kevyttä. No, toi nyt on melkein niin kypsä, että sen voi syödä. Mä löysin metsämansikan. Ei on ihan vielä kypsiä, mutta no. Mä rakastan siis kaikkia marjoja. Vaikka nyt ei ole treenejä, niin silti mulla jatkuu esimerkiksi mun punnerushaaste. Ja se on käynnissä. Jos ette tiedä mistä puhun, niin ottakaa mun IG tai TikTok haltuun. Flipping vappu. Sieltä löytyy. Niin siinä tulee semmoista vähän niin liikuntaa myös viikkoihin. Ajattelin pitää nyt silleen viikko ehkä tälleen, että en kunnolla treenaa mitään. Vitsi kun mun käsi puutuu tässä. Ottakaa hetki. Niin, joku noin viikko tämmöstä kevyttä treenailua, lepoa, aktiivista lepoa, mistä sitä nyt ikinä kutsuu. Sitten aletaan rytinällä treenaamaan. Mä tein yhdessä mun TikTok-livessä mulle treeniohjelman itse asiassa. Voisin sen tännekin tai sitten Instagramin tai TikTokin puolelle jakaa. Siinä suunnitelmassa on niinku 6 päivälle treenit
yksi niistä on semmonen kevyempi. Mä voin tosiaan tarkemmin avata nää, jos te haluatte, mutta maanantaina porrastreeni, tiistaina pitkä PK-lenkki, keskiviikkona ketteryys, torstaina intervallitreeni, perjantaina oli loikat, perjantaina oli loikat ja sit lauantaina oli lyhyt PK. Tuolla treenialalla menen. Painotan kestävyyteen, koska siitä pitää treenata eniten, että voimaa ei niinkään tuu varmaan treenattua. Yritän tähän kestävyyteen panostaa, koska voimatasot mulla on suhteellisen hyvät, mä sanoisin. Me otettiin just fysiikkatestejä noissa kesätreeneissä. Mulla on otettu niin viimeeksi ne osa siis vuoden alussa ja osa niinku vuosi sitten tyyliin siinä. Niinku. Mut kaikki mulla on tyyli parantunut. No viimeeksi mä sain 11 puolella vatsaa, niin nyt mä sain 13. No niitä työntöjä mä en oo testannut vähän aikaa, mutta silloin kun mä oon viimeksi tehnyt, niin musta tuntuu ehkä 24. Nyt mä sain 42 ehkä. Jotain tommoista. Mut niinku mä oon hyvin semmonen analysoiva tyyppi mun tekemistä ja treenaamista. Tykkään ja väkisinkin analysoin. Niin mun heikkouksia on ehdottomasti niinku nopeus, räjähtävyys. Se tulee siitä, kun mulla on jonkun verran liikkuvuutta, niin yleensä jos on liikkuva tai liikkuvuutta paljon, niin se ottaa pois niistä nopeusominaisuuksista. Ja nyt totesin, että myös kestävyydessä on parannettavaa, koska tää kisakausi on just keskittynyt siihen kisaliikkeiden suorittamiseen, joka on vaatinut silleen suhteellisen paljon voimaa, musta tuntuu. Siitä voimatreeniä on tullut niinku sitäkin kautta automaattisesti enemmän. Mä oon tosiaan Jyväskylään muuttamassa syksyllä, koska pääsin sinne opiskelemaan. Mä en tiedä, onko mä niinku täällä siitä selittänyt tarkemmin. Kyllä mä sillä viime videolla selitin. Joo, todistusvalinnalla pääsin suoraan sisään opiskelemaan valmennustiedettä. Niin sinne sitten on suunta elokuun alussa. Et mulla on jo kämppä siellä katsottu ja vuokrasoppari tehty. Voin sitten tehdä niinku paremman kämpän esittelyvideon, jos haluatte, sit kun se on jossain kunnossa. Opetus alkaa 2.9. Vika elokuun viikko on niinku orientaatioviikko meillä, mutta menen sinne elokuun alussa, kun meillä alkaa niinku elokuun 2. viikko treenit siellä. Semmoista aikaa sitten asettua sinne ja tutustua uuteen ympäristöön. Tää on siis eka kerta, kun mä asun yksin tai muutan yksin asumaan. Mua vähän jännittää se. Mä ootan kyllä tosi illalla, että pääsee elämään itsenäistä elämää. Ja siitä kämpästäkin, kun mä menin sinne katsomaan sitä. Se oli eka kämppä, mitä me mentiin katsomaan. Mutta oli siitä semmonen olo, että tää on kiva paikka rakentaa semmonen oma kotipesä. Tuli jotenkin semmoinen tosi kotoisa olo. Sen takia sitten päädyin siihen. Ja sen lisäksi, että mä oon innoissani yksin asumisesta tai muutosta. Ja tietysti opiskelupaikasta. Se on just se, mitä mä haluan opiskella. Niin mä oon tosi innoissaan myös uudesta kaudesta. Uudessa seurassa. Me saatiin viime viikolla tietää meidän kokoonpanot. Mä voin sitä avata vähän myöhemmin, mutta on tiedossa jo kokoonpano ensi kaudelle. Ootan tosi innolla sitä. Et nyt kesätreenit vaan sen takia painottuu just siihen kestävyyteen, että syksyllä on iskussa sitten treenaamaan parhaalla mahdollisella tavalla. Tavoitteet on korkealla. Mutta katsotaan, mitä tää ensimmäinen kausi uudessa seurassa ja uuden kokoonpanon kanssa tuo tullessaan. Mä oon hyvin kunnianhimoinen tyyppi ja tykkään että on tavoitteita. Mä pyrin myös olemaan silleen realistinen ja tiedostaa sille, että mihin on mahdollisuuksia, mitkä on sitten vaan semmosia unelmia tai haaveita, mitkä ehkä jossain vaiheessa voi toteutua. Kun mä oon mietittynyt just se, kun mä oon omasta mielestäni tosi vanha silleen akrobatiavoimistelu, koska aina kun mä oon ollut jossain seurassa tai ryhmissä, niin muut on mua selvästi nuorempia. Ja sit yleensä ne, jotka on lähempänä mun ikää,
niin ne joko pian lopettaa tai on niin heti lopettanut. Ja Suomessa mun tietojen mukaan ei ihan hirveän montaa on niin yli 20 akrobatiavoimistelijaa, jotka kisaa niin aktiivisesti. Kyllä on, mutta ei ole, niin kuin, ei ole se valtaosa akroilijoista. Niin tän ikäisiä. Ja eihän siinä siis mitään muuta oo, mutta kun sarjoissa on ikärajat. Ja esimerkiksi mulla on semmonen tilanne nyt, että jos mä haluan SM-sarjaa, niin mulla pitää olla 13-vuotias tai yli toppi. No, niin kuin on ehkä käynyt ilmi, niin se helpottaa tosi paljon, jos toppi on silleen vähän pienempi kuin minä vasena. Siinä iässä yleensä just kasvetaan aika paljon. Tai tulee semmoinen kasvupyrähdys helposti. Se tuo haasteensa siihen, että löytyy sopiva kokoonpano. Mulla on vaihtunut kokoonpanot nyt tässä 3-4 vuoden aikana niin kuin joka kausi. Kokonaista niin kuin syksy, kevät, se jakso. Niin mulla ei ole ollut samaa kokoonpanoa, vaan mulla on vaihtunut niin joka kausi, joka kisakausi. Niin se on omalla tavallaan ollut aika turhauttavaa. Mä oon semmonen tyyppi, että mä mun mielestä aika hyvin niin kuin sopeudun muutoksiin ja yritän ajatella aina positiivisen kautta, joten se ei ole niinku ollut suuri ongelma mulle, että on tullut niin paljon muutoksia. Jos miettii niinku omaa kehittymistä ja mahdollisuuksia ja haluja, niin se ei ole ollut niinku ideaalia, että on vaihtunut niin usein. Niin kuin mä oon sanonut, niin mä haluan sinne ulkomaille kisaamaan arvokisoihin, EM tai no, MM on nyt tosi kaukana ja se saattaa jäädä haaveeksi, mutta EM-kisa tai joku semmonen ikäkausi age group competition, niin olisi aika jees. Ja sinne on niinku mun tähtäin. Kun se ei riipu pelkästään musta. Akro ei ole yksilölaji. Itepä on lajini valinnut. Huolimatta kaikesta tästä, niin mulla se motivaatio on niin suuri. Ja treeneissä mä niin kuin aina pyrin antamaan niin kaikkeni, ainakin sen, mitä mä sillä päivänä niin kuin pystyn. Mun on myönnettävä, vaikka motivaatiota on ja kunnianhimoa on, niin itseluottamus välillä on horjuvaa. Ja se, että ai saakka, ai, muurahaiset syö mun jalat. Eli vaikka kuinka paljon sitä halua ja motivaatiota on, niin välillä mulla tulee semmoinen olo, että ei tää niinku mahdollista. Että en mä pysty pääsee siihen pisteeseen, mihin mä haluun. Ja kun välillä musta on tuntunut, että mun tavoitteet ja halut ja motivaatio on niinku liikaa. Mä oon liikaa silleen, että mä oon niin kunnianhimoinen. Ja sen takia musta on tuntunut välillä tosi ulkopuoliselta treeneissäkin. Sitä ei ole helppo sanoa, mutta haluan olla rehellinen. Eikä ainoastaan akrossa, vaan myös luistelussa. Mä tunsin itteni ulkopuoliseksi siinä mun ryhmässä. Mutta se kyllä johtuu taas siitä, että mä koin, että mä en ole niinku tarpeeksi taitava. Ja mä en kuulu niiden joukkoon niinku sillä tavalla. Mutta mä oon käynyt näitä asioita läpi. Ja mä oon tullut siihen tulokseen, että se olisi tosi ihana, jos tuntuu kuuluvan niinku johonkin joukkoon. Mut se ei oo estänyt mua treenaamasta, eikä se tuu estämään mua jatkossakaan. Ei se kivaa oo, mutta mä uskon siihen, että kun sä oot vaan oma itses, niin sä tulet löytää kyllä semmosen porukan jossain vaiheessa ainakin ympärille, johon sä tunnut sit kuuluvas. Mut jos sä menetät niinku itse sen takia, niin sit sulla ei enää mitään. Jos sä pysyt rehellisenä itsellesi ja oot oikeesti oma itses, niin sillä pääsee tosi pitkälle. Mä haluan uskoa, että mulla on aikaa vielä kivuta sinne huipulle. Mä oon päättänyt, että mä harrastan akroa niin kauan kuin mun on mahdollista. Mä en hevillä luovu siitä lajista, niinku oikeesti. Se on niin rakas laji. Mä en aio antaa mun iän olla esteenä. Eikä se välttämättä edes oo, mutta musta vaan tuntuu siltä. Se voi olla, että niinku se on vaan se, että se on vaan oma fiilis. Toi liiton mestaruus kulta oli mulle kyllä semmonen muistutus. Tuli semmonen tajuaminen, että kyllä se kuvatyö jossain vaiheessa niinku palkitaan. Että vaikka noin. Ja sekin, että mä sain sen opiskelupaikan. Niin mä oon niinku tehnyt vuosia hiljasta työtä. Nyt kun mä oon niinku siinä tavallaan huipussa tai silleen loppupisteessä, että esimerkiksi just hyvin menneet YO-kirjoitukset mahdollisti mulle, että mä sain paikan sieltä just mistä mä halusin. Ja just se, mitä mä oon yli 7 vuotta harrastanut akroa, niin siellä se koko pohjatyö, niin se on niin kuin
se on tuonut mut siihen pisteeseen, että mä sit voin niinku saada tommosen esimerkiksi kultamitalin. Ja mä olin niinku siitä tosi ylpeä. Mut samalla mä tajusin sen, että mä en oikeesti osaa pysähtyä tarpeeksi niihin pieniin saavutuksiin ja iloita niistä. Et vasta kun näkee tommosen kokonaiskuvan, että se on oikeesti iso juttu, niin vasta silloin osaa olla silleen, että jes, mä oikeesti tein tän. Kyllähän mä olin iloinen niistä YO-kirjoituksen tuloksista, mutta mä olin silleen, että no kiva, että tää meni hyvin, mutta jos tästä ei oo mitään hyötyä, niin eihän se niinku, ei se paljon mieltä lämmitä. Mutta on muistutus myös sulle, että muista iloita niistä ihan pienistäkin saavutuksista. Katsoa taaksepäin, että missä sä oot ollut ennen ja verrata sitä nykyhetkeen. Koko ajan kuitenkin meidän jollain tavalla eteenpäin. Uskon siihen. Se oli mulle kyllä tärkeää tajuaminen, että niin sä voit olla näin ylpeä sitten tämmöisestä isosta saavutuksesta. Mut ne välistepit, mitkä johtaa sinne tavallaan pääjuttuun, niin ne on kuitenkin siellä. Mutta ne pitää vaan tiedostaa, että ne on siellä. Koska kyllähän huipulle kivutaan portaita pitkin. Ei se ole tämmönen raketti, mikä syöksyy sinne. Tai tosi harvoin on. Pieniä askeleita kerralla. Jokaisella on myös se oma vauhti, se on tärkeää muistaa. Ja muihin ei kannata liikaa verrata. Vaikka mä sorrun siihen itse liian usein, mutta ei pitäisi. Tämmöisiä pohdintoja mulla kävelylenkillä tuli mieleen. Kertokaa, että onko nää ihan hölynpölyä tai niinku, oliko sitä kiinnostavaa kuunnella. Voitte laittaa mulle vaikka IG, DM:ssä tai TikTokissa, jos ette pysty YouTubessa kommentoimaan. Kertokaa MP ja haluatteko, että niinku avaan enemmän tämmöisiä ajatuksia. Mä oon kohta kävellyt. On ollut ihanaa. Viikonloppuna mä tein yli ekan tämmösen. Mä etin puhelimen kotiin ja lähdin vaan kävelemään. Mä kävelin noin tunnin. Ihan ilman mitään. Olin vaan mun omien ajatusten kanssa ja nautin luonnosta. Suosittelen ihan jokaiselle. Ilman musiikkia, ilman mitään. Silleen antaa vaan ajatuksen virrata. Koska silloin voi tehdä tosi paljon hyviä oivalluksia. Niin kuin kävin tosi laajalla skaalalla läpi mun tunnetiloja ja ajatuksia. Mä oon ihan sika innoissani, koska huomenna mun serkku tulee meille kylään pitkästä aikaa. Me ollaan nähty silleen muutaman kerran tässä, mutta silleen kunnolla yökylää ei olla pidetty ikuisuuksiin. Niin mun mielestä se on ihanaa vihdoin, että voidaan viettää yhteisaikaa. Niin kivaa. Mulla on mun uuteen kämppään oma pesukone ja mikro. Mä sain ne mun ihan tutulta ostettua hyvään sopuhintaan. Ja siis pyykinkuivaustelinekin tuli kaupan päälle. Niin muuttoa varten juttuja alkaa keräytymään jo. Siinä on mun pieni pesukone ja mikro. Micro. Suojataan ne nyt. Ne on täällä meidän ladossa. Niin. Hups. Ajattelin kuvata pätkän, mutta tiputin puhelimen. Just. Nyt illan mä oon vaan editoinut. Mutta se ei ole niin mielenkiintoista, niin teidän ei tarvitse nähdä sitä editoimaan tätä videota itse asiassa. Käytiin saunassa ja just äsken syötiin uusia perunoita ja kanakastiketta. Oli hyvä. Nyt mä varmaan jatkan editointia. Sitten menen aikaisin nukkumaan, koska no, yllätys, huomenna pitää herätä taas 5:04, joten pitää mennä aikaisin nukkumaan. Ja luulen, että väsyttääkin silleen suht aikaisin. Mä otin mulle jälkkäriksi vähän korkkia, teki mieli. Mä oon saanut muutettua mun suhtautumista herkkuihin ja muutenkin ruokaa silleen paljon joustavammaksi. Mut mä en niinku tiedä oikein. Et mä niinku ehkä silleen yritä piilotella. Välillä mulla on semmoinen, että mä en halua niinku syö herkkuja silleen, että mun näkee. Mä en niinku varma mistä toi tulee. Koska ei kukaan kiellä mua syömässä herkkuja. Kohtuudella niiden syöminen, niin se ei tee niinku mitään pahaa mulle. Tai se ei tee mitään mulle. Mutta kun antaa nautintoa. Tätä mä yritän työstää. Että mä en tuntisi siitä minkäänlaista niinku huonoa omatuntoa. Mutta on vähän vaikeeta. Mutta joo. Kiitos paljon, kun oot seurannut
tätä mun maideita. Tykkää tästä videosta, jos haluat tällaisia lisää. Ja vielä kerran mä arvostaisin ihan sikana, jos sä tilaisit tämän mun kanavan. Ja musta tuntuu, että mä lopetan tämän videon nyt tähän, koska mä en tule tekemään tällä illalla enää mitään ihmeellisempää. Nyt on kesä, syö paljon jäätelöä ja nauti olostasi. Me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!